Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut jälleen kanssani. Herra kaikkivaltias Jumala on vienyt minut Menenkai 5 superloisteliaaseen, Grand Mega historialliseen herätys- ja parantumiskokouspaikkaan. Ja siellä on paljon parantumisia, aivan valtavasti näen pojan, joka oli täysin sokea, ehkä noin 4-vuotias tai 5-vuotias, ja silmät avautuivat. On nainen, jonka selkäranka on murtunut. Hän nousee ylös ja alkaa kävellä. Rampa, nainen kipua portaat mennäkseen Herran alttarille. On parantumisia joka puolella. Noi, on nainen, joka on pukeutunut ruudulliseen vaatteeseen, valkomustaan ruudulliseen. Se näyttää melkein harmaalta, joka paranee täysin. Ja on paljon rampoja, jotka parantuvat. Niin monia sokeita silmiä avautuu. Monet halvaantuneet rammat, selkärangan ongelmaiset nousevat ylös. Ja monenlaiset sairaudet parantuvat. Se on valtavaa. Herra on vienyt minut sinne. Se on niin paljon ihmisiä, jotka parantuvat saman aikaan. Monet pyörätuolit nousetaan ylös, rammat kävelevät, se on pyhä kaos. Herra kaikkivaltias Jumala on vienyt minut. Jatkuvasti hän vie minua, Menenkai 5. Sinne ja takaisin. Se tulee olemaan historiallisin parantumiskokous koko maailmassa, koko maailman historiassa. Piispat, vanhempi arkkipiispa, aluevalvojan kanssa, vanhemmat vara-arkkipiispat, piispat, pastorit, vanhemmat pastorit, kaikki lääkärit, valmistautukoon tosi hyvin, seurakunnan palvelijat. Se tulee olemaan aivan valtavaa. Valmistautukoon tosi hyvin. Tämä tulee olemaan aivan käsittämätöntä, että pystyis käsittelemään tätä, jos ette valmistaudu kunnolla. Tarvitsette enemmän seurakunnan palvelijoita. Tämä on aivan valtava tsunami, valtava vyöry siellä kentällä, parantumisten vyöry, tsunami, ja se tulee päihittämään kaiken. Valmistelkaa paljon mikrofoneja, ja jonkun täytyy auttaa Michael Nyswandia, jotta mikit toimivat tosi terävästi, jotta sitten ne parantumiset voidaan julistaa monissa paikoissa saman aikaan. Messias on tulossa. Uudestaan siunatut ihmiset, tämä tulee olemaan absoluuttisen hämmästyttävää, ylivertaista, massiivista. Herra on toistuvasti vienyt minut Menenkai 5, Nakuru Menenkai 5, superloisteliaaseen Grand Mega Mega herätyskokoukseen, historialliseen. Tämä tulee olemaan aivan valtavaa, käsittämättömän upeata. Näin paljon rampoja, jotka nousevat ylös ja kävelevät samaan aikaan, kun Herra vie minut sinne kokouskentälle. Ja paljon sokeita silmiä näin. Monien kuurojen korvat, mykät puhuvat. Sokeat näkevät samaan aikaan. Herra tuo valtavan parantumisvoitelun, joka iskee sinne kentälle siinä hetkenä, kun Herra tuo hänen megaprofettaansa kokouskentälle. Näen tämän sokean pojan, jonka silmät avautuvat. Näen siellä naisen, joka on täysin rampa, ja hän yrittää sitten kivuta sinne alttarille. Näen, kuinka halvaantuneet kävelevät, kädet vapautuvat, he voivat nostaa käsiään, ja näen sokeat, monet pyörätuolit, paljon rampoja nousee ylös, paljon julistuksia. Se on kaos, tosi kaoottista, joten vanhempi Michael Nyswand tiimin kanssa, teknisen tiimin kanssa, teknikoiden kanssa, teidän täytyy valmistella monia mikrofonia, jotka toimivat, jotta parantumisihmeiden julistus voi tapahtua joka puolelta ympäri kenttää, koska näin 3 rampaa tuolla, 4 tuolla,
5 tuolla rampaa, tällä puolen 1, joka nousee. Se on hyvin kaoottista, se on pyhä kaos. Jos ette organisoi itsenne hyvin, niin se tulee päihittämään teidät. Tämä tulee päihittämään silloin teidät, joten vanhempi arkkipiispa, kunnioitettu John Litunda, ja vanhempi aluevalvoja Amos Wandera, ja kaikki seurakunnan johtopiispat, vararkkipiispat, pastorit, kaikki organisoikoon itsensä hyvin lääkäreiden kanssa, seurakunnan palvelijoiden kanssa, koska tämä päihittää teidät muuten. Herra on jatkuvasti tuonut meidät livenä nakuruun, livenä radioon. Hän on vienyt minua nakuruun jatkuvasti, menen kai vitoseen, sen Super Grand Mega parantumiskokoukseen, ja se on aivan käsittämättömän valtava. Se parantumisvoitelu, jonka Herra on asettanut palvelijoihinsa minuun, on absoluuttisen historiallista, astronomista. Se tulee päihittämään kaiken teidät, jos ette valmistaudu, joten tarvitsemme lisää mikrofoneja, ja sitten äänisysteemi pitää olla tosi terävä, jotta jokainen ihme, kun julistaan jokaiselta kulmalta, tämä tulee muuten päihittämään teidät. Näin kuinka rammat nousevat joka suunnalta, joka puolelta kenttää, sokeat silmät avautuvat joka puolella kenttää, kuurot korvat avautuvat joka puolella kenttää, halvaantuneet, selkärangan ongelmaiset, se on absoluuttisen historiallista. Tämä on todella shokeraava parantumiskokous, jollaista ei ole koskaan ennen tapahtunut. Messias on tulossa. Kiitos.